Ennen tätä pidettiin herraspäin pitopaikkana. Kyllä meillä pyörii vähän eri kauppatavara. Pääasiassa teidän työnne on pitää huoli, että asiakkaalla ja tytöllä käy kanssakäyminen pitkattaa. Että jätetään se luiden katkominen vähemmällä. Mitä te teitte? Se oli kauhea virhe. Eikä maksa. Täällä on sellejä. We're bringing this place down. Niin paska myrskyy, sä oot oikein mut järkän. Mitä helvettiä sä kuvittelit? Että tätä hommaa pyöritetään parilla huolella ja viskikaapilla.